Hei, monet tekee monenlaisia videoita ja monenlaisista eri aiheista ja itsekin on päättänyt ruveta tekemään ainakin nyt tämän yhden videon, ehkä enemmänkin aiheesta, joka on ollut vuosia myös sydämellä tosi voimakkaasti. Se aihe on usko Jeesukseen ja Jeesus ja siihen liittyviä asioita. Äsken olin rukoilemassa ja muistin nuoruudestani, kun elin hurjaa kapinallista elämää, niin näyttelin semmoisissa uskovaisten mukana Raamattua esittävissä näytelmissä ja sitten veljeni kanssa harjoitusten tauolla niin mentiin tupakalle johonkin ja eräs oikeasti uskovainen nuori tyttö tuli sanomaan meille, että Saku ja Juuso, että minusta tuntuu, että teillä ei ole kaikki oikein kunnossa, kun te poltatte tupakkaakin. Ja rupesin miettimään äsken tuossa sitä, että on helppo paheksua ihmisiä, jotka tekee pahoja asioita. Hän olisi voinut sanoa sen paheksua, mutta koin, että ja siihen asti olinkin saanut paljon paheksuntaa omista kaikista pahoista teoista. Ihmiset oli kyllä helposti osoittamassa sormella, että tota ei kannata tehdä ja oli semmoista paheksumista. Mutta silloin me koin, että hänellä oli oikeasti huoli sydämessä siitä meidän käyttäytymisestä. Ja jotenkin minulle tuli ajatus tästä, että jos tämä voisi meitä herätellä jokaista, että minkälainen meillä on suhtautuminen toisen ihmisen pahoihin tekoihin, että onko se oikea huoli sydämessä vai onko se vaan semmoista paheksumista. Ja toivoisin, että jokainen löytäisi sen oikeanlaisen asenteen. Hei.